Mä en muista mikä se on se vastine. Onko se sitten... Eikö Frändy on? Frändy on. Eikö se ole vastine? Viskin vastine. Ei ole. Kun konjakin vastine. Se on nimenomaan konjakin vastike ja sitten... Viskin vastike. Johnny Walker. Kurkuhalli on vielä kallis. Ei teillekin, jos maistuu ennen kuin lähdetään eilen, niin täällä kyllä varmaan on räppiä ja huomenna on joudassa poikkeaa. Te lähdette ajan kuvassa suoraan. Missä se on? Jaa, niin hyvä laatu. Se on niin kuin navigaattorilla menee meidän, niin joku ei ole väärin. Viimeisen kerran raidossa. Tällä sanon niin. Siis sitä piti olla silloin, että ei vaan ole vähän, vaan se piti olla siis kunnolla märi. คิดถึงนะนี่สองเดี๋ยวก็มาลูกเดี๋ยวนั่นนี่ก็มาโทรบอกแล้ว No joo, todennäköisesti. Ei tää on laskulempi talo ja... Niin eikö tuossa esimerkiksi kiihdytyslasti? No siitä ei osaa sanoa, semmosista... Voihan sen näytteen ottaa sellaisen. Alusta vielä niin on muuten semmoinen lattia sitten, että ei lopu ihmisiä. Vai Poikkilattia. Tämä vaihtuu materiaali kyllä, että yssättiin vaha pois. No niin, kun ette ole pessy saakeli kunnolla koko nöysän vuosi. Se pesty, mutta sitä vaha hommaa ei rupea tämmöstä hommaa on hyvä. Missä se on erojaksia? No niin,ค่ะนี่ถ้าผิดอ่ะ Mutta ainoa mitä tässä on vika. Tää pestettiin laskolevy. Ei ole tarpeeksi syvällä ruuvenkaan. Niin taas joskus se viimeksi sanoit, että niihin on laittu kitti niihin ruumiin. Ei kun minun joo. Niin, vedetty kitti ja se on korkannut se kitti. Niin olikin joo. Joo, kun ei toi ruuvi, toi on niin pyöreä toi jälkeen, että se ruuvin kantaa käy, jos se olisi noussut, niin se olisi läpi. Se ottaa vähän se ottaa laivalta pinnas, niin se on ihan kaikki verot on saatu siinä vaiheessa. Onhan se tietysti panin pitää olla aina. Se on pahempi painitettu sanna. 80 paikkaa. Puukkaan, se on tosi kova, jos se jotakin niiden valvottaa.